Eli tässä talvella oli iso hyppyrimäki, meidän pikkupoikien mielestä iso jyrkkä mäki. Ja siinä sitten Risto Ankion ja hänen kaverinsa niin näytti meille pikkupojille, että mitenkä mäkeä hypätään. Ja siellä oli sitten Kilpisen Matti, hän oli ainoa, Risto kertoi tämän mulle, oli ainoa, jolla oli mäkisukset. Niin hän sitten voitti niillä mäkisuksilla ja Risto näillä tavallisilla murtomaasuksilla oli toinen. Ja siinä hypättiin joku tommonen 10-15 metriä ja se meistä pikkupoista näytti, että on se hurjaa meininkiä toi mäkihyppy. Ja täältä hypättiin sitten mäkeä. Kyllä. Näyttää aika hurjalta. Digilä. Ei mikään näköislehti.